meidän lähellä oli semmoinen tosi hyvä irlantilainen koulu. Ja me mentiin aina niin kuin kesäisin ja talvisin ja syksyisin. Ihan milloin vaan mentiin pyytämään, että hei, voitaanko me tulla tänne opiskelemaan. Ne suostui sillä tavalla, että meidän piti maksaa joka kuukausi tosi paljon rahaa. Niin maksoimme heille ja mä pääsin kouluun. Ja koska mä olin tosi innokas ja ahkera, niin opin asioita tosi hyvin. Ja mä olin luokan paras oppilas. Ja siellä on semmoinen systeemi, että jokaisen jakson päätteeksi katsotaan, kuka on saanut Eniten pisteitä tai parhaimmat numerot. Niin sitä kautta sitten ilmoitetaan kaikille. Sanotaan vaikka ihan avoimesti jollekin oppilaalle, että hei, sä oot luokan huonoin. Niin, että No, musta tuntuu, että sekin tietää varmaan siinä vaiheessa. No ei, mutta sitten oli vaan vitsi. No sehän hän johtaa, tiedätkö? Niin, no totta kai. Se antaa sulle identiteetti, että hei, mä oon luokan huonoin, vitsi. Niin. Tiedätkö? Niin, eihän se ole kiva. Ihmiset radikalisoitu siitä. Varmasti. Niin sitten, koska mä olin hyvä ja mun piti saada palkintoja, niin ne ei halunnut antaa jollekin ulkomaalaiselle palkintoja, jollekin afgaanille. Niin heittivät aina mut ulos koulusta ennen palkintojen jakoa tai todistusten jakoa. Olin viikon verran pois koulusta, jonka jälkeen taas mentiin äidin kanssa itkemään sinne, että hei, please, ottakaa meitä. Miten sisään. Sä koet? Muistatko yhtään, millaiset fiilikset toi pois? Hävetti voittaa vai? Eikö hävetti niin kuin se, että mut heitetään ja me kävellään niin kuin äidin kanssa siihen rehtorin huoneeseen tai opettajien huoneeseen ja muut oppilaat kävelee luokkaan. Et se hävetti tosi paljon. Et joskus mua niin kuin jopa itketti. Niin me menimme aina niin kuin pyytämään ja anomaan, että please, antakaa meitä opiskella. Niin. Ja sitten se on tosi jossain vaiheessa toivo kuoli. Toivo kuoli ja ei ollut enää toivo niin kuin päästä siihen. Ja sitten perheen kanssa päätimme, että okei, että nyt alkaa työelämä.